Usein meidän pitää joko poistaa tai lisätä soluja, riviä tai sarakkeita. Ja se tehdään tällä tavalla. Jos haluamme poistaa kokonaisen sarakkeen tai rivin, niin valitaan koko rivi näin, oikea klikataan ja poistetaan. Jos haluamme poistaa yhden tai useamman solun, valitsemme ne, oikea klikkaamme ja valitsemme poista. Ja tästä valitsemme millä tavalla. Joko niin, että siirretään solut vasemmalle, tai siirretään solut ylös, tai poistetaan koko rivi, tai koko sarake. Ja kun haluamme lisätä samat vaihtoehdot, siirrämme solut oikealle tai alas tai koko rivi tai koko sarake. Voimme myös tästä tyhjentää sisällön ja jättää solut paikalleen. On mahdollista piilottaa kokonainen rivi tai sarake. Ja se tehdään näin. Oikea klikataan ja piilota. Näemme, että tähän jäi paksumpi viiva. Kun haluamme palauttaa tämän, valitsemme ne kaksi saraketta, jotka ovat tämän viivan molemmilla puolilla. Oikea klikkaamme ja valitsemme näytä.